Moi! Täällä on Taru. Ja mä kuvan tätä nyt yksin, koska Jaminalla oli jotain muuta menoa. Tänä mä en tiedä, mitä muuta menoa. Niin, eli mä ajattelin tehdä nyt teille ton koululaukun sisältövideon. Ja tässä on niinku koulukirjat on samat kuin Jaminalla, mutta ihan kaikki ei ole samat kuin Jaminalla. Niin, tää tulee vähän tällaisia eri juttuja. Koululaukku on tällainen. En tiedä merkkiä, mutta ostin Ruotsista. 30, jos haittaa. Ja minä sanon, jos se kuvaa joskus yhden videon yksin, niin sanon, että minä kuvaan. No niin, mä avaan tän. Ja tällainen. Eli mä voin kertoa, että minä olen 4. Eli tässä on penaali. Ja penaalista mun mielestä löytyy pari kynää. Vitsi. Tussi tai tällainen model tussi ja sitten tällainen tussimerkin Blackmerkki. 2 kumia plus 1 kumi. Tai tällainen tietty niinku huulipuna. Kun tän avaa, niin tässä on tää punainen on tätä kumia. Ja tätä varmaan editoinkin. Ja saan päästä editoin tän. Ja sitten täällä on pikkutasku. Tässä on pikkutasku. Siellä löytyy käsidesi, joka on lamppunäköjään. Se on kuitenkaan. Käsidesi aina pakko olla. Eli aina mä sanon opettajalle opettamaan. Mä en nyt pysty käsin, mä laitan käsidesi sitä se alkaa. Aina kun mä pitää minun luokalla aina silleen. Tässä on top model tusseli, se on tähän mitä kuuluu se musta. Sitten tässä on tällainen lappu, jossa on graffitinoita kirjaimia koulusta. Vihko, matematiikan vihko. Se on, että mä laittaisin tulkee. La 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 la. Tällaisia mä oon tehnyt tänne. Niin tämä. Ja kaikkea helppoja tehtäviä on meillä. Tää on ihan niin vaikeita. Tää on puuhavihko. Tänään tuli kirkkoon kotiin. Ja sitten mä otin tän mukaan. Ja suukkasta puukettiin. Täällä on esimerkiksi lippuja piirretty ja kaikkea. Ja täällä lukee kaikkea. Mitä tuolla lukee? Tässä lukee tuossa lukee tuolla lukee. Tuossa lukee. Tuolla. Ihan sama. Eli tässä lukee Taru siinä lukee. Sitten tulee kirjakujaa. Sitten on lentävä läskipukko. Täällä on nyt tehty melkein kaikki. Tää nyt puuttuu kyllä jotain oikeastaan. Enkun kirja. Ja siis nää kirjat, tai siis nää. Enkun kirja ja tämä. Ja puuhavisko kyllä ei on laukussa yleensä. Muut on, se penaali tietysti. Sitten on Enkun tekstikirja, toinen niinku tehten kirja. Ja sitten tässä on Enkun vihko, ja täällä on niinku tosi huonoa käsillä, ei oikeesti jaksa keskittyä. Aina alussa oli hyvää. Ei se mitään. Enkun vihko. Tässä on tarinavihko. Ei.
Tarinavihko on tästä. Tarinavihko on tästä. Tarinavihko me tarun 4D. Tavallaan, jos mä katson vaikka tänne, mä katson niinku oikeesti tonne suuntaan. Tonne. Miten mä teen? Siis tälleen, jos mä menen tänne, jos mä menen oikealle puolelle, niin mä oon täällä kameran toisella puolella oikeesti täällä oikealla. Täällä. Tuolla. Siis tää kamera näyttää, että mä olisin tuolla puolella. Tuolla puolella. Jos mä menen näin, näyttää, että mä olisin tuolla puolella. Vaikka mä oon oikeesti täällä oikeasella niin tuolla puolella. Niin, jotakin tekee. Täällä on jotain ehkä. Haluatteko te mä luen teille? Ups, lauantai. Olipa kerran Jonathan, jolla oli kiire kouluun, koska kello oli 7:50. Ja kun hän meni koulun pihalle, niin siellä ei ollut ketään. Ja nyt hän näki postia. Ja hän alkoi lukea lehteä. Siinä luki, että tänään oli lauantai. Sen jälkeen hän vain nauroi. Ja sen jälkeen hän laittoi postin takaisin sinne, mistä hän sen otti. Ja lähti nauraen kotiin ajaen rauhallisemmin kuin silloin tulisi. Loppu. Siinä oli yksi tarina, tosi hieno. No oikeesti. Ja tarina tietysti. Pisarakirja. Eli Yrtin kirja. Tätä listaa mulla ei mukaan kyllä nyt. Passi. Koukku on hirveä. Mä ensin luulisin. Ei se, sitä ei kannattaisi näyttää. Tää on hyvä passi. Ja se oli kyllä 2 monistetta. 3 Yrtin monisteita. Mä en tiedä miksi ne ei ole kirjoitusta. Ei saa haittaa. Äidinkielen kirjallisuus, eli Jummila-Penttonkaa tekstikirja, mitä tänään harjoitella. Täällä on yhdyslauset, huutomerkit, lause ja kysymyslause, toteutuslause ja huutomerkilause. Tarun äikävihko, se on hieno hetki. Tulee kirjoittamaan. Mikä teksti? Tule kirjoittamaan. Nyt aina tällaista. Tässä on kirja. Ja viimeisenä matikan kirja. On kaikki kirjat. Ja sitten moniste. Moniste suosikaan. Mitä on moniste? Moniste. Siinä oli mun laukun sisältä. Paitsi täällä on tuppi. Mutta ei tässä ole kyllä oikeasti kaikki edes. Sori, tästä tuli vähän pitkää, mutta eikä näyttää. Ei se varmaan haittaa, mutta mulla on yleensä meikkiä. Nyt mä en aikaisemmin aika vähentää meikin käyttöä, koska mä oon aika nuori siihen vielä. Mutta ei se mitään. Mulla on yleensä varasukat, jos sataa vettä, niin tarvii varasukat. Mulla on yleensä tämä aina. Silloin talvella. Ei se tule kaulalausukkaan päässä. Ei se sitten. Sitten mulla on yleensä rasva mukana. Loppu. Niin. Ja joskus voi tulla video Jannesta ja joskus voi tulla jostain muusta, vielä pakkaan musta tai mitään faktoja tai jotain tällaista. Mutta joskus tulee jotain. Ja mulla on kesken banaani. Bananana. Ja mä yritän kokeilla tehdä sitä. Mutta tässä oli tää video nyt tällä kertaa, koska ei tästä tuli jo tosi pitkä video. Mä ehkä leikkaan vielä varmaan osaan. Koska kun tekee ensimmäistä kertaa video YouTubeen, niin ei osaa silleen editoida. Eli pitäisi harjoittaa eka editoida. Mä joudun tapella tän kanavan kanssa. Mä sain tän edes. Niin sitten niin. Saattaa tulla myös ruutuuriossa. Niin. Ja aamurutiini ja meikkirutiini, arkimeikkisatiin ja kaikkea.
kaikkea perus. Aga tää oli tässä. Moi moi!